Showman Playboy. Taas mennään, tervetuloa uuden lätkähaasteen pariin. Tänään vieraana Keuruun Kovaltsuk, Olli Palola Jokereista. Kutsuuks jengi muuten vielä Keuruun Kovaltsukiksi äijä? Ei, kyllä se on vähän niinku... Onko se jäänyt? Se on tainnut vähän jäädä, että... Niin kun mietin kuitenkin, että se henkilö, kenestä niinku lempinimi tulee, se pelaa niinku äijää vastaan nykyään, niin mä ajattelin vähän, että olisiko se vähän niinku outoa sanoa sen lempinimen. Joo, ja se vähän lähti. Sekin juttu käsistä. Sekin juttu lähti käsistä, ei mitään, että mä se tiedä... on vähän ollut tosiaan pannassa nyt. Joo, mä en tiedä muistaaks Jokerifanit tämmöstä kuin Jormakka vastaan Palola Karaoken SM-kilpailuun. Sekin homma lähti käsistä, niin tuo hauskaa väriä tuohon joukkueen ulkopuoliseen tekemiseen, mutta tänään mainita, että kumpi sen voitti. Palola. Jep, mäkin aloin miettiä, että kumpi sen voitti, niin Palola sen voitti, mutta katsotaan voittaako Palola tänään. Palola kyseli vähän äsken tuossa, että kuinka monta tyyppiä mulla on hävinnyt itse jengistä. Mä olin silleen, että no en mä tiedä, Tolvasen mä kyllä voitin, että aika niinku kovat odotukset on niinku meitsistä, mutta joka tapauksessa alkuu rankkariskaba, tänään mennään taas neljäs kabaa ja tällä aloitetaan, katsotaan. Kumpi on herra tässä? Ja meitsi saa aloittaa. No niin, totta kai. Okei, mulla äijällä on aamu jää takaa, mulla on vähän kädet jäässä, mutta katsotaan mitä me keksitään. Siellä on Hiakko Vantaan Veska maalissa. Kyllä siellä on Veska herää. Olli Palola. Oliko? On siellä. Oi! On hieno! Oho! Oi ja näin! Jaakko Parkkali tasoittaa yhteen yhteen. Kama! Oli hieno pussi, oli, ei voi muuta sanoa. Ai. Ei! Mitä meinaat koittaa? Mä koitan bravuria. Tuun bravuria? Niin. Okei. Tää on tuttu. Ja menee! Tota on nähty ihan, jo. Ihan hyvin toiminut aina silloin tällä. Joo, SM-liigas tuttu vitsi. Tuo pujut on niinku äijä juttu. Se on. Mä jotenkin se on niin hieno. Se on kyllä hieno, mutta se on totta, se on helpon näköinen, mutta yllättävän vaikea. Niin jo. Se näyttää helpolta, mutta se ei niinku... Se ei todellakaan helppoa. Ensimmäinen skaba alta pois vedetty ja Olli Palola ensimmäinen piste. Tänään tosissaan 4 pistettä jaossa, kun on 4 skabaa. Siitä ensimmäinen kiinnitys. 1-1. Elikkä homma on hyvin yksinkertainen. Toinen lähtee tästä siniseltä, toinen on punaisella vastassa ja pitää päästä toisesta ohi ennen toista siniviivaa. Elikkä 1-1, mitä me ollaan ainakin junnuissa paljon tehty. Et katsotaan löytyykö äijä sitä voimaa. No niin, älä vedä mua ihan viiteen, kun playerit alkamassa. Yep. Maalikka, me vaan siihen ja molemmilla tosissaan 3 yritystä. Jos ohi pääsen, niin siitä lasketaan piste. Niin tota. No niin. Ei muuta kuin lähdetään tästä koittaa. Ei, ai, on nälkänen maailma Palolalle. Ei ole helppo päästä. Toi on toi käärmeen kieli on paha. Se on paha, niinku... joo. Jumalauta. Se on kyllä, kun on kymppidivari pelaa vastaan. Älä lääre sinne. Ai, se oli vähän... Mä näin ihan väärää mestaa, vitsi. Irnoittaa sulle jotain. Ai, sä oot mennyt tohon! Ei pistettä. Siitä ei tullut pistettä. Ois vaan mennyt täällä toi, kun tässä oli tila. Siinä oli. Mä ajattelin, että sä näin hönkiin sinne toiselle puolelle vielä. Joo. Ja näin! Työt on tehty, Ari Vallini sanoi. Näillä tehdään ne kivitavat. Siihen vaan! Huhhuh. Kyllä mä jo sanoin, että siis äijälle voitto siunataan. Kiitos. Että mutta... En niinku nosta yhtään niinku omaa häntää, mutta... Aika helvetin hyvin otin muutama kerran. Oli. Ei mitään pala. Ei. Se oli vähän sama kuin sieltä olisi tullut ihan näitä KHL-kärkipakkeja. Joo. Ketkä on muuten pahempia puolustajia? No, Skaassa on pari äijää. Se Pelovi on jo aika kova ja joo. Kavrikovi. Joo. Ja on niitä monta muutakin, mutta... Oh. Mut joo. Siellä on kyllä. Siellä on hyvä katsoa telkasta niitä pelejä, kun ne on kyllä... Kun ne kulmiin menee, niin ne on kyllä juva... Ne on niinku eläimiä.
tilanne 2-0 pallolla. Pallolla niinku ei enää yhtään tässä saumaa. On vaikea ollut päästä yllättää tässä, niinku kuitenkin tässä on niinku karhu vastaa nalle asetelma, mutta ei se mitään. Sitten mennään kolmanteen skabaan, joka on ylärima skaba. Tätä ollaan ennen tehty ja säännöt on hyvin yksinkertaiset, kumpi laukoo ylärimaa, niin on voittaja. Taas molemmilla 3 yritystä, jos mennään tasan, niin äkki kuolema. Ja mä voin luvata, että tässä mä oon aika vahvoilla. Ootko hyvä tässä? Mä oon niin paljon tätä reenannut, että tän jos viet, niin mä vien sut siipiveikkoihin siiville. Onks näin? Jos mä voitan tän siipiveikot. Niin. Se on sovittu. Lähetään koittaa. Ja saat ottaa partypäkiin ja saat valita juomankin vielä, että mitä otat. Okei, oho, no niin. Jumalauta. Mä annan sen tommosen pikku porkkanan tohon, niin. Saat aloittaa ja vetää kaikki 6. Kaikki kuusi? Okei, me vedetään nää 6 kiekkoa. Joo. Okei. Katsotaan. Tästä lähtee ensimmäinen. Mä en tiedä, pitäisikö tässä niinku, tiedätkö, antaa tämmönen pieni vai sit kovempi. Ei. Ei sekään. Keskitolppa. Ei sekään. Nyt saat 2 viimeistä, saat mennä niin lähelle, kun haluat tohon noin. Saat ampua tästä näin. Ai toho ei! Mä en tohon nöyrkkynyt, mä painan kato tästä. Ei, se on aika lähellä. Jäänkö mä nollille, jumalauta? Sä taisit vähän hämmentyä tästä mun niinkun siipiveikko tarjoaa. Niin. Tää on tää vanha hokikikka, mihin sä menit, niin käydään kato. Ei jumala! Näin ja haistan nyt jo! Mä en tarvi kuin yhden kiekon, niin ei jumalauta! Se jäi nyt siipiveikko Mut me hyvästä yrityksestä, niin melkein voidaan kyllä Ani melkein voidaan siiville mennä sinne. Melkein siiville. Joo, tässä huomaa, että mulla jäi B-junnuihin se ura, koska niinku mä en ihan kuitenkaan vielä oivalta. Mitäpä veikkaat, että onko mä höynäytetty tulla samalla kikalla joskus aikaisemmin? Veikkaan nyt aika monesti. No niin. Nyt mä pääsin höynäyttämään sua. Ai, nuorta poikaa vietiin. Kyllä mä voin sanoa, että äijä on tämmönen niin kuin tämän kauden loppuvastus meitsille, koska tänään kyllä hienosti meittiin vienyt, mutta tää on se skaba, missä mä veikkaan, että meitsi on vahvoin. Koska mä oon tässä niinku Jormakan mä voitin tässä, mä Jormakkaan silloin niinku sua on turha kusattaa, kun sä oot tommonen jokeri, mutta Jormakkaan mä sanoin, että ammu vähän tohon muuttaa kohdalle, kato. Niin se meni kato ihan täysin siihen kikkaan, että se ampuu ihan ohi sun muuta. Mutta tässä on idea se, että tästä päädystä ammutaan toiseen päähän, niin laidan kautta pitää saada sisään. Ja ettei vaan tuu mitään metkuja. Niin. Tää ei oo kyllä mitään keksit. Menee. Ei mene. Aikaisesti. Kato. On hyvä. Siellä on hyvä. Se oli tarkka. Ja Olli. Niin sähän taisit nyt vähän höynäyttää mua. Nyt sä näet, mihin kannattaa ampua. No, ehkä nimenomaan. Katos vaan. En mäkään kato ihan tyhmää. Potu. Ei, se meni niin. Meneekö? 2 laitto no, kyllä. On kova. Kyllä mä sanon, että aika kova äijä, jos 3 laitat nyt tossa. Jos mä 3 tästä laitetaan 2, niin päästä säkki kuolemaan. Ei oo. Mene, jaksa. Kyllä ei jaksa. Uusia oli, mutta ei oikein. Ammutaan vielä viimeinen tässä kuitenkin. Noni. Ei me sekään. Se oli aika nopeasti ohi. Se oli, mutta olisiko meidän pitänyt vielä yksi keksiä väkisin joku tähän? Me voidaan otetaan kurlinkin. Kurlinkin? Kato olympia-aika, niin kumpi saa lähemmäs keskipistettä? Okei. Äkki kuolemalla tästä näin. Äkki kuolemalla? Yhdet vaan? Yhdet vaan. Okei. Eli vielä spesiaalkaapa. Äijä antaa mulle pienen lohdun vielä tähän. Ammu sä sieltä puolet, mä ammun tästä. Lähteekö vielä samaan aikaan? Sama aika. No niin. N-Y-T. Nyt. Ei, nyt oli kyllä mulla oli. Kato! Ja näin! Kyllä! Yhdeskapaan se voittaa! Voita oikeat pelit! Näin se menee! Voittajana pääsee himaa tänään! Come on! Kyllä se...
Nyt löytyi sulle laji sitten, että toi on selvä, että seuraavan kerran kun teet, niin nyt tän otat sitten tähän niinku lajien joukkoon. Nimenomaan. Niin? Mut sehän oli mukavaa touhua äijän kanssa. Oli. Mitäs se? Mukavampaa täällä iltapäivää, perjantai-iltapäivää viettää. Nimenomaan. Äijällä alkaa vapaa viikonloppu kuulemma. Joo, varmaan avanto on tosta ja sillä se lähtee hyvin viikonloppu käyntiin. Käyt sä avannossa? Käy. Se okay. Kannat suosittelee. Miten usein sä käyt? Onko se niinku, ei se nyt joka aamu? Ei. Pari kertaa viikossa suurin piirtein. Niin et sille aika usein? Ollaan me nyt käyty tuossa joukkueenkin kanssa, niin ollaan käyty tuolla Vantaalla Kuusijärvelle. Okei. Okay. Mitäs noi ulkomaalaiset sanoo? On ne kyllä ne ollut kanssa. Kyllä ne vähän on niinku ollut huulipyörinä siinä, että mitäs täällä oikein tapahtuu. Että painetaan ne saunaa ja sitten huimaa. Ja... Mutta okay. Kyllä ne on tykännyt ja siitä tulee kyllä tosi hyvä fiilis sen jälkeen, kun siitä menee kotiin. Niin joo. Saman tien silmät kiinni ja tekee kyllä hyvää. Tekee ropalle hyvää. Teillä alkaa isot pelit. Playoffit lauantaina, 3.3. harjoitus. Mikä fiilis? No joo, kyllä sitä on odotettu. Että toi... Tässä nyt tosiaan 3 viikkoa reenailtu ja nyt alkaakin sitten. Että... Kyllä nämä on aina vähän tämän jokaisen kauden niin kuin suola, että päästään näitä pelejä pelaamaan. Joo. Kyllä mä uskon ja toivon ja tällä reenässä sen näköistä touhua on ollut. Kyllä me ollaan valmiita. Joo. Kela, kun voitte sitä mestaroa, se on aika siisti. Se on aika. Se on penkkiurein eikä näkökulmasta. Mä itse kuitenkin tein iso fani, niin kelaa miten siis. Se olisi kyllä, se olisi kyllä kova juttu. Mutta hei, muistakaa kaikki, 3.3. lauantaina Hartwall Areenalla alkaa tapahtuma nyt tänne. Jokereiden playoffit alkaa silloin, tulkaa mestoille. Täällä on Palolaa, täällä on Jormakkaa, täällä on kaikkia näitä meidän omia stadin kultapoikia. Tää ei ihan sieltä Keuruu, tai tää saa mistään stadista, niin, mutta joka tapauksessa. On se Jormakkakin aika kaukana kyllä stadista, niin kuin jos ihan totta puhutaan. Mutta. Se on kyllä totta, siitäkään ihan stadilaista saa, mutta ei se mitään, mäkään on stadilainen, mutta me ollaan silti kaikki punakeltaisia. Tulkaa silloin hallille ja hei, iso kiitos vielä. Joo, kiitos, että saan tulla. Kiitos, että tulit. Mikä showman Playboy? Kattokaa tota Playboyta.